Erikoiskokeelle 27 Juupa Joelle ja selättää härkänsä. Tyylipuhdas kaato, auto hieman pudotti peränsä ojaan ja mies aivan oikein yritti oikaista auton tuonne pellolle, mutta aivan eivät sitten nämä oikaisuliikkeet riittäneet estämään painolain toteutumista. Hetken aikaa menee ennen kuin auto saadaan jälleen käyntikuntoon ja näin matka jatkuu. Ilmeisesti takarengas on kuitenkin siinä sitten tökännyt ojan pohjalla kiveen ja on tyhjenemässä. Se aiheuttaa Carlos Sainzille lisää ongelmia.